voisitte laittaa haasteita, jos te haluatte, että mä teen niitä. Niitä on ollut tosi kiva mun mielestä itse katsoa toisten videoita, joissa ne tekee haasteita. Ja mä tykkäisin varmaan tehdä niitä. Ja melkein kaikki haasteet otetaan vastaan. Ja varsinkin mä odotan innolla, että jos joku haluaa nähdä semmoisen videon, missä niitä kirpeitä karkkeja, niitä jotain brain... en tiedä, joku brain joku. Niitä odotan innolla, jos joku haluaa nähdä, että mä niitä testaisin, koska mä haluaisin testata niitä ja on se kivempi, että jos siitä saa sitten toisillekin jotain hupia. Että jos maistaisin niitä aivan ensimmäistä kertaa sitten vasta videolla, jos on kiinnostuneita asiasta. Ja sitten näitä muitakin videojen aiheita voitte laittaa mulle. Ne on niin kuin enemmän kuin tervetulleita, koska mä keksin tosi huonosti ideoita ja silti aikaa ja mielenkiintoa videoiden tekemiseen löytyy. Siitä muuten mun piti eilen tehdä semmonen video, missä mä teen tekstiiliväriöistä. Mä tein siitä jo alkuosan, siitä niinku alustavan alustavan. Mikäköhän sanotaan käy? No kumminkin sellainen alustava tietoisku juttu. Mikä toi käsikin on? Mä en hallitse mun reaktioita. Mutta niin, ton alustava taustatieto asiaan, että mitä mä olen tekemässä. Sen osan tein jo. Ja sitten jos mä tänään kerkeen ja saan aikaiseksi, niin teen toisen osan siihen, jossa mä voin tai näytän, mitä mä tein, niin se prosessi. Ja lopputulos. Niin, juu. Ja tänään mä en ole tehnyt mitään muuta kuin ollut töissä ja koneella erikseen. Siis totta kai. Ja syönyt kanasalaattia. Se on hyvää, tosi hyvää. Niin iso nälkä. Joo, mut niin, eikö mulla sitten mitään muuta. Yritän keksiä aiheita, yrittäkää tekin keksiä aiheita. Ja niin, mun piti sanoa, että se on tosi hieno asia. Mulla on tykkäyksiä, mulla on paljon katsojia, siis mun mukaan paljon. Ja sitten mulla on tullut tilaajiakin. Kiitos. Olen tosi iloinen siitä, että on tilaajakin tullut. Vaikka on pieniä määriä verrattuna muiden blogeihin, mutta se on mun mielestä tosi hieno juttu. Kertokaa kavereillekin ja kattokaa lisää videoita ja kertokaa ideoita. Mut hei hei, nähdään taas. Pysykää omina ihanina itse. Voisiko joku lähettää mulle puhetaidon? No, mut moi moi.